Sunnuntaat. Nytpä katsotaan. Nyt on nimittäin kalaluola päivittynyt. Nyt on koko huone. Huone kalastuskäytössä. Ei maha mitään vehettä on niin paljon, että on pakko päivittää koko huone kalastusvehkeelle. Täältähän puuttuu niitä jääkaappi ja telekari, niin täällähän voisi asua. Vaimon kanssa on tullut riita, niin pikku patja tuohon, niin kyllähän se tiellekin mennä aika yötä. Eli tästä kun nyt ovella tullaan, niin siellä on sieltä löytyy spintupäät. Pienemmät spintupäät on tuolla. Siellä on irtojike, sieltä löytyy sitten hylly, missä on vehettä ja siinä löytyy kaikuluottanta. Vapaatelinne on siinä. Sieltä löytyy sitten kalavuotteita, kahluvuotteita, kenkiä. Verho haaveja. Tästä löytyy sitten pameera ettuleita. Siitä löytyy sitten tikipavaat. Ja yleisimmät, mitkä mulla on aina mukana. Eli siinähän on sikaario, kendosain, TT Sander, Apsara, vertikaalivapaa ja kamisori Sander. Siitä löytyy sitten pilikipavaat. Siellä on sitten pari muuta haavia. Siellä on sitten kaikki ikilaakut, rasiat. Tämä on tosiaan semmoinen laakku, että tämä on jo kerran esitellyt, mutta siihen sopii 5 rasiaa sinne. Sitten päällipuolelle siihen sopii. Siellä on 1 muuna, 2, 3 rasiaa on siellä. Ja sinne sopii aikamoinen arsenaali mukka, jos lähtee tätä liikenteessä ja muuten niin sopii kaikki pihit, ihan kaikki verymet, mukkat, ihan taskuja ja kaikkea, vaikka kuinka paljon. Siihen tullut oikeasti tämmöinen vapaa-laakku, kun kelalaakku mukana, että tuo oikeasti tuo kelalaakku on ollut täällä pienellä, että siihen sopii kelojakin mukka. Ja niittenhän mulla on erikseen yllättämähän nyt ei sovi tuonne, mutta mulla on tämmönen niinku, siellä mulla on kaikki painot löytty. Painot viet, vitoset, seiskat, seiskoja on tuohon asti. Sitten löytyy mikroppiat. Tuossa on kanssa mitä meille tullut myynti, niin mustarin, niin on 1.5 mun mikropäät. Sitten tullaan myös tämmöisiä pintureita myytti. Katsotkepa saattaa. Aika jännän näköinen pinturi. Tuommoisia. Siinä on tämmöisiä hajusteita. Siinä on katkarapua. Ja kuhahaju. Niitä voi käyttää kanssa semmoisen pienenä. Joskus voi jakatella tuossa. Katella kun sen videon. Mutta joo. Ja tieltä jatkuu sitten. Siellä löytyy kaikki perhosinulta, karvat, kaikki spintupairungot, kaikki välineet löytyy sieltä ja siellä on kanssa iso Elmarin plakaatti tuolla. Sieltä löytyy sitten perholiiviä ja sitten löytyy pelastusliiviä. Ja tämmönen. Nyt on päivitetty kalaluolani. Uutta uskoa, niin samasta paikasta ja hieno on vielä ne kalastusvaatteet. Airon kalastuspuku. Niin sama tänne voi tulla ja siitä on kalastusvaatteet, mitä tarvii mukka ja ei kun menoksi. Viehet ja sun muut löytyy kätevästi. Tässä on mukava sinne perhe ja sitto ja sun muut. Teikka, siinä sen kummasen. Ei muuta kuin näihin kuviin ja